menetä hommia aamusta iltaa. Työjohtaja ei laadusta piittaa. Mikko ei oo liian tiikis. Perjantai kitataan firman piikki. Halo. Sä tässä on kahta asiaa tässä samaan aikaan. Hey yo, what's up, fool? Hello. Hello, long time no see. Paitsi en näe sinua nyt, mutta long time... Miten sä sanot, oletpa kuuntele? Hear. Onko hear, niinku, eikö hair on hiukset? Sitten hear on niinku kuunnella tai kuulla. Onko ear korva? Miksi on hear, haar ja ear? Mut long time no see. Man, what the fuck? Tulee niin, kyyti. Man, where you at, fool? Goddamn fatty. I am in north, yes. Ei vittu, olet sä englantia. Joo, nyt on paha, nyt on paha. Can you, niin. Can you call my friend? He's a Mikko, yeah. Mikko, we have a twins, yes. Two Mikkos, yes. We have twins, yes. Twins, what? I mean, ei, yeah. Not twins, ja että ei me nyt samassa kohussa oltu. Mutta tota, samaa napaa nuori. But you can call Mikkos Pone. He's can talk English, yes. Just fucking give him my number. He can call me. See you soon. Gotcha. Silikonimies. Oi helvetti. Palaa. Onpa Jennin numero. Big D. Long time no see. Ja maanantana hallille. Yeah, I mean, why the fuck you got an eye patch on you? What the fuck happened? Mitä se sanoo? Hei, no sano sille, että yksi nisti ampui minua silmään, että näkö on puoleksi mennyt, että saa nähdä paraneeko. Tai antibioottitippo. En rupea selittää noin vitun pitkään. No sano, että antibioottitippoja menee joka päivä. En mä vittu, itse sano. Antibiots tippas, jees. Vai EUS. Two times, morning and evening. Joku kolme tippaa per niinku kerta. Niin saan hän lääkäri, doktor sees, että katsotaan syksyllä, että näkö pallautuu, jos pallautuu. Ai, onko se, että häfty? No yritän vaan, kyllä ymmärrän. Turpa kiinni vitu tonttu ja tuu kääntää. Did you understand a word he niin. said? Sano, että pitää, ettei nah, kato. Nah, bro, what the? You need some medication, I got some he needs. Give me. Se antaa sulle lääkkeen. No joo, just give me. Kyllä just minä give enemmän lääketieteeseen luota, en... Entä joku silikonimiehiin, saatana? Tämäkö silmään vai? Kysy, että laitako minä silmään tämä vai mihin? Persessini. My... Can I put this my... EUS or asshole? Mutta kuuntele tarkkaan. Halleluja ja hallille maanantaina. Lehtipuolen kätte, kypäräpää huomio oli Big D voittavakaan munasassi. Work Monday, yes. Sano sille, että haluatko sitä minä pieksäsen tuon. Lähtekö ne suosilla suoraan Chicagoon? Joo. He's talking mad fucking shit. Do you remember Mikkos Karake otki sua persen rekkä sille? Mikkos Karake. Turpaa kiinni, tuu kääntää enäkä vittuille siellä. JP, come here. Where are... long time no see, where are you? Big D. JP. Töntsi. Fucking blind or what? Eikö missä te ootte ollu niinkö tämän pitkän aikaa? Niin, nyt te olette tässä, yes, now. But where, holiday or work or? Yeah, no, bro, here. We on the grind all the time. Okay. Come inside, yes. Inside you? You want me to come inside you? What? Tää vittua nyt, kuuntele. Go to the, in the vanilla unicorn, yes. Käypäpä sisällä, kuusella. Miten sä pystyt puhumaan näille vittu näinkö? Ei se ko sönköttää, saatana. Ei vittu se oo sanaa, saatana. Huutelitko poliisille, rotta? Mitä se kaarna vai mikä? Vankilassa vähän eri säännöt. Tässä vähän sellissä pidätetti, niin... Mitä? Ota sitä ammoniakkia, Jaakko-Pekka. Pyit olemaan, sen jälkeen suihkutimo hoitaa loput. Vie sairaalan tämän. Ovet on lukko sähköä. Mitä vittu? Maako makaamaan välittömästi! Äläkä ampuka! Ja sinä vittu Mikko kusit mun päälle. Vittu nääkin tuut kuolemaan ja niin pahasti. Kuulitko mitä se sanoi se? Se uhkas tappaa minut tuon kusin. No niin. Hei! Avotka! Lähellä. Joo, ilman tuossa nähdään. Minua kusettia juoksi pesuhuoneeseen, niin tuo siellä suu auki. Että kusee hänen suuhun. Mä sitten vähän lorrautan tuosta. Harri.
Mitä helvettiä sinä tuolla teet, Harri? Auto ohjaalla, tuu äkkiä yksi. Ei minä tuu mukaan. No minä tuu yksi. Tuo tänne kyytiin, tai sun työntekijä kuolee. Noni, tänne kyytiin, Mikko. Mitä helvettiä? Tänne nyt sieltä ja vähän vikkoja. Toni, auto. No miten kaksi kertaa pusseja toisten päälle vankilassa? Kuka sinä oot? Se henkilö, kenen päälle pusit eilen. Sanotaanko näin, että mä 3 tuntia oottelin sua siellä teidän vitun toimisto edessä. Siinä on. Sulle on rahaa, saatan. Onko vielä 10 euroa? Niin? No niin, eikä jatketa matkaa tuota tuoteliikkeeselle. Sitten vaan sinne. Aletaan kuule laittamaan sitä, sä tykkäsit toivottaa sitä nistisanaa, niin laitetaan kun tuo ottaa kuuleekin suolla nistiin. Sinä et ottaa, laita mitään. Laitetaan kättä. Ei jumalauta, saako katto peilistä? Saat katto peilistä. Lähetäkö piliikille, Jaakko-Pekka? Eikö tästä voi rahalla selvitä? Minulla on rahaa. Käännä selkää. Olko tuo opetus? Sarotella lähtee henki. Ai vittu, Jaakko-Pekka. Ai saatana. Viettäkö tämä? Soittako tälle apua? Laitetaan vielä tuotua. Laminaattimies. Ei pidä tätä peiliä nenää edes, niin katsopa otsaa. Pattu tänne, heti! Pitääkö selittää, missä olet? Älä laula oopperaa, jos et osaa laulaa. Saatko sanoa, että missä me ollaan? Vielä vai varmaan terveyskeskuksessa. Tule mun mukaan. Syystä huolta. Kuka laulaa? Kuulee. Koirat, Rivvi ja jänismetin. Ritva, kuuntele. Ota tuo naamari päästä, kun nollaat kaikki. Meillä on se teatteri tunnin päästä. Tähän. Okay. Päälle makaamaan, niin ihan miten kuule haluat. Mikä tuntuu parhaan. Vaikka noinkin sitten ihan. Saako olla näin? Olen nainen, joka on kysynyt kaikenmoinen kysymyksiä, että minun piti seurata tätä kellua tässä, kun se jotakin hyptonisoi minua. Ovi auki. Kukkuu kusipäät. Ovet auki ja opera. Hilu! Hei, minä en hallaa, mutta... Ei oikein! Toitko lohikeet? Hei, maistetaanpa. Se on selkä sauna, jos se sun rasvattoman maito on tehty. Perkele. Sovitaan sille, että ettei huua. Helvettikö kaikku? Koirat ulos, helvetti. Ritva, perässä, Mars. Se on sama kuin vetteen tekee. Helvetti, tänne nyt. Ei! Jos kerran vetteen tekee, se on viimeinen kerta. Mitä takia sinä, Mikko, lähit sinä tuolla lailla sen rekaakassa? Millä rekalla? Hei, lähdetään katsomaan rekkaa ja sen jälkeen opera ja sirkukseen. Hei, onko kasino auki? Minäpä tuun sinne palata. Tämä iso rasia tässä. Se tulee olemaan sinun urna, Lord. Ulos. Aika käy. Huomenna mennään operaan. Eikö minä olisi saanut lukitussa huoneessa? Tuo ikkuna. Mä tuun ihan just päästään sut ulos, kun tullaan tota... Risto! Sinä saatanan paskahousu ajoi teille mun vitun päältä rekalla. Nyt meet siihen maahan ja teet vatsaliasliikkeitä. Jos vasikoit, meidän kaverisuhde on lopullisesti ohi. Jos edes muistat, että ollaan kavereita. Että mitä vuotta eletään? 2022. Ovi auki ja halli. Niin. Töissä. Mikon huololla. Risto, sulla puhelimessa on hullujen huone, niin miksi minä olen täällä? Et varmaan kyllä muista minua. Kyllä Tuire muista. No et eilen muistanut. Lääkärit sanoo ja hoitajat tuolla psykiatrilla, niin tota, minulla oli ottaa muistikatkoksia helvetisti. Mikko,
vuoden kiire täällä piel vedel en bosseja kerkee hiera sen ees kahvihuonees kuivata ei täällä nope ruiseipä ja eiköhän mennä.